me suomalaiset ollaan siitä kuuluisia, että yhdessä me olla halutaan. On perustettu seuroja niin lukuisia, joissa yhdessä ilomielellä touhutaan. Niinpä mekin vuosia sitten perustettiin oma sukkakerho Halstahammariin. Sinne tervetulleeksi kaikki toivotettiin. Siellä kudottiin sekä parsittiin. Ja se oli Pertta ja mä, jotka perustettiin tämän. Ja muutenkin me siellä määrätään. Ei se källaisinkaan, että ollaan miten vaan. Järjestystä hyvää vaaditaan. Kaikki varmaan tuntevat sen Maija Myyrän. Suomi-seurassa oli ollut vuosia. Sanoi tottuneesti puheenvuoron pyydän. No kaikki alko sitten sitä suosia. Kuka vaan nyt meistä olis Moisen puheen pystynyt näppitämään totta vie. Kun silmät meni siinä väkisinkin onneen, kunnes Pertta sano, tuos on ulos tie. Ja se oli Pertta ja mä, jotka perustettiin tämän. Ja muutenkin me siellä määrätään. Ei se käyläisinkaan, että ollaan miten vaan. Järjestystä hyvää laaditaan. Jostain Itä-Suomesta oli tullut Miina. Näppärä hän kyllä oli käsistään, mutta lähellä se haisi aina viina. Eihän tuollainen tule kysymykseenkään. Sitten Anna Karson mainita myös täytyy, kun ruottalaisen kanssa naimisis on hän. Hällä Suomen sanat huonosti niin löytyy, että Pertta sano, nyt mä räjähdän. Ja se oli Pertta ja mä, jotka perustettiin tämän. Ja muutenkin me siellä määrätään. Ei se käyläisinkaan, että ollaan miten vaan. Järjestystä hyvää vaaditaan. Ei aika meidän kerhos ole mennyt hukkaan. Siitä varmaan kaikki samaa mieltä on. Kun valmiiksi saatu on jo pari villasukkaan. Ja yhteishenki nyt on aivan verraton. Kun Pertan kanssa kahden jäljellä nyt ollaan. Kerhossa ja kaikenlaista koristaan. Me suomalaiset hyvin yhdestoimen.